Moi, mä oon Anne Harmoniannesta ja tällä videolla mä haluan puhua sulle naisista ja naisten aivoista. Ja tämä on video, joka kaikkien naisten kannattaa katsoa, koska tämä koskettaa sun elämää jossain vaiheessa. Tänään puhun aiheesta, joka tosiaan koskettaa meitä naisia jossain vaiheessa elämää. Mä oon perehtynyt hieman huippututkija Dr. Liisa Moskonen uusimpaan tutkimuksiin naisista, aivoista ja vaihdevuosista. Ja tämä Dr. Liisa Moskonen on maailman kärkitason neurotieteilijä. Ja hän on osoittanut sen, mitä me naiset olemme aina aistineet. Elikkä vaihdevuodet ei ole pelkkä hormonaalinen muutos, vaan myös aivoihin ulottuva neurologinen tapahtuma. Ja mä kerron tällä videolla sellaiset pääkohdat tästä videosta, tästä tutkimuksesta. Ja lopussa annan sitten linkin, jotta sä pääset katsomaan sen alkuperäisen haastattelun. Elikkä menopaussi ei ole vain hormonaalinen muutos, se on tämmöinen neurologinen tapahtuma. Monet ajattelee, että Alzheimer alkaa sitten vasta kun ollaan vanhoja. Että se on semmoinen vanhuuden sairaus. Mutta totuus on se, että se alkaakin jo keski-iässä, 40-50 iässä. Vaikka ne oireet sitten näkyykin vasta sitten myöhemmin. Ja tämä on aika mullistava näkökulma, koska se tarkoittaa, että me voimme vaikuttaa meidän tulevaisuuteen paljon aiemmin kuin mitä me ollaan kuviteltu. Ja naiset on riskissä sairastua tähän Alzheimeriin 2 kertaa useammin kuin miehet. Syy ei ole vain siinä, että me eletään keskimäärin muutaman vuoden pidempään kuin miehet, vaan suurempi tekijä löytyy vaihdevuosien aikaisista muutoksista meidän naisten aivoissa. Ja tämä on semmoinen tieto, joka muuttaa ihan täysin tavallaan me keskustelua naisten terveydestä. Menopaussi näkyy aivoissa. Moskonen aivokuvista näkyi selvästi, että vaihdevuosien aikana aivojen energiatasot voi laskea jopa 30%, erityisesti muistia ja keskittymistä säätelevillä alueilla. Ja tämä selittää sen, miksi niin moni nainen kokee aivosumua, muistin pätkimistä ja semmoista ihmeellistä keskittymisvaikeutta. Ja se ei tosiaankaan ole mitään naisten kuvittelua, vaan se voidaan todentaa ihan aivokuvista. No mistä tämä brain fog, eli aivosumu, johtuu? Aivosumu, aika moni meistä on sitä kokenut. Ja moni tässä iässä oleva nainen voi ajatella, että jopa pelätäkin, että onko tämä joku alkava muistisairaus. Mutta on tärkeää ymmärtää, että suurimmalla osalla naisista kyse ei ole dementiasta, vaan semmoista väliaikaisesta vaiheesta,
koska sun aivot käy läpi suurta muutosta ja se etsii uutta tasapainoa. Ja tämmöinen tieto jo itsessään voi rauhoittaa meitä naisia. Eli me tiedetään, että meidän aivoissa tapahtuu transformaatio vaihdevuosien aikana. Nyt moni varmaan naisista miettii, että no mitä mä voin tehdä tämän asian eteen. Niin kyllä voit tehdä. Vaikka osa niistä riskeistä on meistä riippumattomia, niin me voidaan tosiaan tukea meidän aivoterveyttä. Ja tämä tutkimus suosittelee välimerellistä ruokavaliota. Ja se tarkoittaa, että on paljon kasviksia, hedelmiä, kalaa ja täysjyvää. Säännöllistä liikuntaa. Se lisää sitä aivojen verenkiertoa ja semmoista plastisuutta myöskin. Yksi mikä on tärkeä on se, että panostasit uneen. Ja myöskin siihen stressin hallintaan. Ja vesi on tärkeää. Se on ruokaa meidän aivoille. Ja jo kevyt nestehukka voi lisätä sitä sun aivosumua. Ja on varmaan paljon muitakin asioita, millä voi tukea aivojen terveyttä. Palataan niihin vielä muilla videoilla. Tämä on vain yksi tutkimus, minkä otin nyt esille. Mutta se, että me voidaan kuitenkin jokainen vaikuttaa meidän hyvinvointiin, aivojen terveyteen, niillä arjen pienillä arkisilla teoilla ja valinnoilla. No sitten tässä tutkimuksessa tuli esille myös hoitomahdollisuus. Eli hormonikorvaushoito, sehän on ollut pitkään jo kiistanalainen asia ja siihen en ota nyt tällä hetkellä kantaa sen kummemmin, mutta nyt puhutaan tästä tutkimustuloksesta. Uusimman tutkimuksen mukaan, kun hoito aloitetaan oikeaan aikaan, yleensä 10 vuoden sisällä viimeisistä kuukautisista, niin se voi vähentää Alzheimerin riskiä jopa 30%. Mutta se ei tietenkään ole kaikille naisille sopiva ratkaisu, mutta se kuitenkin antaa vaihtoehtoja. Eli tätä voi jokainen nainen sitten omalla kohdallaan miettiä ja tutkia, mikä on oikea vaihtoehto. Ja jos haluat syventyä tähän aiheeseen, niin tässä videon alla on sitten linkki tähän alkuperäiseen englanninkieliseen haastatteluun tästä videosta, josta tein tämän aiheen. Tähän videon loppuun mä haluan kutsua sinut mukaan ensi viikon työpajaan. Silloin on aivot ja liike, hermosto kyseessä siinä työpajassa. Eli tämmöinen kuin kivuton ja kevyempi keho hermoston aktivoinnin avulla. Eli ensi viikon tiistaina kello 18 ja Zoomissa. Ja siellä sen työpajan aikana sä tulet ymmärtämään, miten aivot ja hermosto ohjaa sun kiputiloja, kehon jännityksiä, liikkuvuutta. Ja sä tulet oppimaan harjoitteita, joilla sä tulet rauhoittamaan sitä hermostoa ja vapauttamaan sun kehoa. Ja sä koet, että miten semmoinen pieni muutos aivojen tasolla voi tuoda keveyttä koko olemukseen. Jälleen kerran linkki löytyy tuosta videon alta. Olet lämpimästi tervetullut mukaan siihen työpajaan. Kiitos, että katsoit videon ja palataan taas uusilla videoilla. Moikka moi!